Mä vituttaa se... Milloin mä menin hoitoon? 2011-2013 ekan kerran. Aloin puhua CBD-kapseleista psykiatrille. Ei kuunnellut. Se yksi hoitaja sanoi, ei kiinnosta. Se sekoitti sen siihen huumeeseen, koska se on kannabista. Se on muka sama asia, koska se ei tajua, että se on siitä CBD on eristetty kannabiskasvista, joka on yksi niistä kannabinoideista siinä kasvissa. Ja niitä on löydetty 100 erilaista. THC ja CBD on nämä isoimmat. Ei kuunnellut mua 11 vuoteen. Näytin videoita, artikkeleita, ei voi kuunnella. Se yksi psykiatri Joensuus näytti sen video. Siinä sanotaan, että tämä auttaa anonymitesignolointia, joka on onnellisuusmolekyyli ja lievittää skitsofrenia, psykoottisia oireita. Ja sitten lisätutkimuksia on tullut, että CBD kiinnittyy serotoniinireseptoriin, moduloi dopamiinia. Ei voi kuunnella. Ja vihdoin se on laillistettu Suomessa. Mä saan tilattua hemposta 3000 milligramman 60 kappaleen kapselipurkin, jota mä vedän aamuisin. Se toimii paljon paremmin. Mun puhekyky on parantunut, ajattelu on parantunut, energia on parantunut, kaikki on parantunut. Ja ne vittu lääkärit, ne menee sinne oikeuteen sinne. Mä en tarvitse asianajajaa, kun mä vittu puhun ne saatana faktoilla. Mulla on vittu linkkejä, saat videoita, artikkeleita, meemejä, kuvia puhelimessa niin paljon vittu, että jos ne saatana alkaa argumentoimaan vastaan, niin kuin se yksi psykiatri Malmilla yrittää selittää paskaa mulle. Tämä on valtakunnallisesti tutkittu. Se sun premissi on väärässä, se valtakunnallinen tutkimus. Se perustuu siihen, että on muka liikaa dopamiinia aivoissa ja se pitää niin kuin estää dopamiinireseptoreiden estämisellä lääkkeellä. Niin kuin esimerkiksi klotsapiini blokkaa D1-D5-reseptoreita ihan huolella. Ja sitten serotoniinireseptoreita vittu huolella. Ja sitten kaikkea ihan ihme, jotain serotekini A, jotain ihme reseptoreita. Se listaa siinä on joku 25-30 erilaista reseptoria, mitä se blokkaa niin kuin antogenistena, niin kuin estää aivotoimintaa, aiheuttaa valkosolujen katoamista, joutuu käydä verikokeissa kuukauden välein, ettei ne katoa äkkikuolemassa. Kiellettiin 70-80 joskus luvulla ja sitten se laitettiin uudestaan myyntiin. Niin en mä sellaisia lääkkeitä, ne väsyttää. Sitten niin kroppa painaa joku tonni, kun sä otat sen, kun sä enemmän nukkumaan. Saat paniikkikohtauksia, jotain ihme unia vittu, sun ruumis lähtee sielun silmin kävelee vittu ulos jostain vittu ovesta ja saat paniikkikohtauksia ja muna ei toimeituu. Niin siemen syöksyy kunnon vitu sterilointi lääke saatana natsi